No mennä vaan Markku. Mennä nyt mattoon se jo. Kristian, tee alas ja alas se. Nyt se on. Anna mennä Markku. No mennä Markku. Kristian, 4,5 edes. Vaan. Enää. Aktiivisuutta. Hakee Markku. Vie alas Kristian. Neljä minuuttia. Valkia, ruisleipiä, mäntyrokkia. Pienoja naisia hymyilemässä. Kaikki tämä tuolta kehävierestä. Hakee Markku. Liikkeen jumalat tatamilla. Töitä. Hyvä Markku. Hyvä sana päästäpään. Hyvin meni Markku. Nyt tuli Kristian piste. Hyvin menee Markku. Nyt pois Kristian jäljellä. Väkisin pois jäljellä. Ohi vaan Markku. Hakee. Hyvä. Oi. Mutta hyvin passaa. Käännä se, heitä. 2-0 häviät Kristian, nyt teillä. 2 minuuttia reilu jäljellä. Ei kaikki saa kertoa. Hyvin hakee Markku. Hakee. Kristian tää liike. Kaksi minuuttia Kristian, nyt pitää. Hakee Markku. Saat 2 jäljellä. Anna mennä vaan Markku. Ne ikkuraivari alatietiin ja minuutti 4-5 jäljellä. Hakee. 2-0 häviää vielä. 1,5 minuuttia jäljellä. 1,5 jäljellä Kristian. 2-0 häviää nyt tää. Hae Markku. Jaksaa. Kristian nyt töitä. Jaksaa. Pisteet on jäljellä, nyt teet jotain. Puolta. Minuutti 15. Anna mennä Markku. Minuutti. Töitä vaan. Nyt toimitaan.
Älä tänne tuu, pysy siellä. Nyt minuutti jäljellä. No niin, hyvä. Passaa! Hyvin menee Markku. Minuutti enää jäljellä. 50 sekkaa. Herra aika. Jaksaa Markku. Jaksaa. Passaa. 2 on jäljessä pistää. Nyt Kristian se liepettää. Hyvä. Passa. No niin, nyt tsemppiä Kristian. Jaksaa. Hyvä Markku. 30 sekkaa Kristian. Hyvin ohi. Hyvä Markku. Jalasta kiinni käännä. 20 sekkaa enää. Passa. 15 Jaksaa. Ihan väkisin kaikki. Kaikki mitä on. Nyt se on alas. Ei mitään hätää enää. 10 sekkaa jäljellä. Sviippaa. Ei sviippaile enää. Hyvä Markku. Aivan. Stop. Hyvin meni Markku.